Tervetuloa tulla sinne netti-TVn pariin. Käännetään katseet Mitsubishiin, nimittäin aikanaan Ojan pohjalta Renaultin ja myöhemmin Nissanin nostanut Carlos Conn kääntää nyt katseensa Mitsubishiin. Lauri, mikä mies on kyseessä? No se, mä en muista, että olisiko ollut Michelinille vai missä, kun se tuli sitten sinne Renaultille ja teki tämän Renault-Nissan allianssin. Ja Nissan oli varsinkin huonossa hapessa ja hänen ehkä kykynsä on tämmöinen hyvän tuotekehityksen ja sitten hyvän kustannusten hallinnan yhdistäminen, että ihme miehenä sitä on pidetty ja kova on maine. Kerran Lauri nyt suoraan, että voiko yhden automerkin tila olla niin heikko, että yksi ihminen pystyy kääntämään sen päälaelleen ja saamaan uuteen nousu? Ei. Et sehän on tämmöinen vähän mediatapaus. Et totta kai on tämmöinen niin sanottu tiimi, mutta se halutaan ehkä yksilöidä tämä yhteen mieheen ja tehdä jotain tähtikulttia, mä en tiedä minkä takia, mutta että totta kai tarvitaan porukkaa tekemään. Yksi mies ei voi mitään tehdä. Näin on, jäädään seuraamaan kuitenkin, mitä tämä ihmemies tekee.